Tornion Panimo on suomalainen pienpanimo. Meillä on semmoinen 140 vuotta perinteitä tällä paikalla oluen panemisesta, mutta toisaalta toimitaan hyvin modernin pienpanimon tyylisesti, eli tehdään käsityöläisjuomia, hyvin erilaisia kokeiluja ja sitten myös paljon perinteikkäättäkin juomia. Me startattiin Tornion Panimo uudelleen 2016 ja tällä hetkellä meillä on 9 täyspäiväistä työntekijää ja sitten jonkun verran osa-aikaista kiireapua aina välissä. Ja 1,5 miljoonaa liikevaihtoa tehdään ja Suomen 10 suurimman panimon joukkoon kuulutaan tällä hetkellä. Tosiaan tällä paikalla on tehty olutta melkein 150 vuotta, eli 1273 on perustettu ensimmäinen panimo tälle paikalle ja tässä on sitten ollut enemmän tai vähemmän katkeamatonta panimohistoriaa 2010 saakka ja silloin tosiaan suurpanimo, joka omisti tämän paikan, niin pisti tuotannon seis ja lopetti väliaikaisesti tosin sen perinteen, eli paikalliset ihmiset ja täältä pohjoisen ihmiset päätti, että kyllä meidän täytyy panimo takaisin saada ja suuria asioita, joita siinä tapahtui matkan varrella, niin on se, että tosiaan suuryhtiö Heineken päätti purkaa tämän panimon ja sitten tuli Veli-Matti Mykkälä, Maansiirto Mykkälä, torniolainen perheyritys, joka sitten pelasti purkutuomiolta tämän rakennuksen. Ja sitten minä sitten Veli-Matin palkollisena lähdettiin tähän yritykseen ja ensimmäisiä kysymyksiä oli, että miksi ei tähän panimoa olla perustamassa. Ja sain sitten oikeuden luvan lähteä sitä panimoakin tähän perustamaan. Ja Sangen Oy Oulusta tuli meille kaveriksi, joka otti homman hetkeksi aikaa haltuun ja iso joukkorahoituskampanja ja muun rahoituksen kautta saatiin sitten isot investoinnit aika nopeakin tähän käyntiin, että puolessa vuodessa iso joukkorahoituskampanja saatiin laaja tuki yleisöltä ja sitten minä lähdin siinä 2016 käynnistämisvaiheessa niin lähdin sitten luotsaamaan tätä panimoa ja olen nyt tässä vähän reilu 5 vuotta toimitusjohtajana touhunut. Joo, mulla on tosiaan taustaa aika paljon tuolla korkeakoulumaailmassa. 11 vuotta tuli touhuttua aika paljon kansainvälisiä asioita, mutta myös sitten aluekehittämis- ja jonkun verran yrityskehitystoimintaa. Sitten paluumuuttajan identiteetillä asuin aika pitkään täällä, että olin 10 vuotta pois välissä ja tosiaan silloin 2000-luvun puolessa välissä tulin takaisin ja koko ajan oli vähän semmoinen olo, että mitä tässä pystyisi tälle omalle pikkukaupungilleen tekemään, että miten tätä pystyisi auttaa ja nyt sitten kun tuli tilaisuus siihen, että Mykkälä Veli-Matti tarjosi mahdollisuuden, että tässä pääsee jotain konkreettista ihan suoraan tekemään, niin se oli iso hyppy tuntemattomaan, mutta toisaalta taas nyt semmoinen vähän niin kuin halusinkin tehdä jotakin sen tyyppistä ja aika rohkeasti tartuin sitten tilaisuuteen, vaikka tosiaan täytyy sanoa, että koko tämä projekti ja siinä kohtaa oli vielä erittäin epämääräisessä vaiheessa ja tosi niin kuin sanotaanko, että enemmän oli kysymyksiä kuin vastauksia siinä vaiheessa, mutta hyvin antoisa mahdollisuus myös tehdä jotakin konkreettista. Aika paljon yrittäjyydessä varmaan vettää ihmisiä vapaus. Että on vapaus tehdä ylipitkiä päiviä ja vapaus skipata lomat. Eli käytännössä se, että itse olet loppukädessä, niin kun, sulla on valta, vaikka sulla on vastuu, mutta sulla on valta päättää asioita, että teet jotain tai et tee jotain. Ja se on aika iso juttu, että pystyy kantaa vastuuta, mutta pystyy myös käyttämään itse valtaa niihin päätöksiin. Ja on se vapaus tehdä asioita niin kuin itse haluaa. Se on ehkä suurin semmoinen kaikkia tai suurinta osaa yrittäjiä niin yhdistävä tekijä. Ja toki sitten se niin kuin tietynlainen dynaamisuus, että pystyy tekemään nopeatikin päätöksiä, nopeatikin liikkuja, jos tilanne vaatii tai jos tulee hyviä ajatuksia ja ideoita, niin voi lähteä sitten niitä testaamaan ja kokeilemaan. Ei ole liikaa koneistoa ympärillä. Jos olet suuressa yrityksessä töissä tai julkisella sektorilla töissä, niin siellä on kuitenkin iso organisaatio, jonka täytyy taipua siihen sinun ajatukseen ja sitten loppujen lopuksi voi olla, että sinun ajatus ei sitten päädy olemaankaan loppukädessä yhtään sitä, mistä lähdettiin liikkeelle, kun se operaatio on käyty läpi siellä. Että se on varmaan siinä niin yrittäjyydessä ne parhaat puolet, joka niin vettää ihmisiä yrityspuolelle. Yritysmaailmassa on aika paljon enemmän niin kuin konkreettista ja dynaamista se toiminta. Eli jos on hyviä ajatuksia, hyviä ideoita ja nähdään, että näitä kannattaa lähteä toteuttamaan, niin niitä sitten lähdetäänkin aika tehokkaasti tekemään ja viemään eteenpäin. Että sitä puuttuu semmoinen ehkä ylimääräinen yleisen hyväksynnän tarve, että siinä vaiheessa kun yrittäjä, yrityksen johto tai hallitus on sitä mieltä, että tämä on hyvä juttu, niin sitten sitä vaan lähdetään tekemään ja se on ehkä semmoinen yksi iso juttu.
No tietenkin yritysbyrokratiaa on paljon, mutta sitten toisaalta tämmöinen niin ylimääräinen raportointi puuttuu kokonaan verrattuna esimerkiksi julkiseen puoleen, että me raportoidaan niitä asioita, mitkä on meille tärkeitä tai mitkä joku viranomainen ehkä vaatii, mutta se on merkittävästi paljon pienempää. Siinä ehkä ne tärkeimmät asiat. Ja toki sitten se, että omille ideoille on paljon tilaa. Ja pystyy itse päättämään asioita, miten ne haluaa tehdä ja voi ideoida niitä. Ja isompiakin asioita pystyy saamaan sitten aika hyvin läpi, kun on tukijoukot saa sen taakse. Esimerkiksi yrityksessä hallitus on usein se, joka täytyy saada vakuuttuneeksi, niin kyllä siellä niin kuin itsensä toteuttaminen on helpompaa. Mulla päivät on aika kirjavia, että jotkut päivät menee aika tiukkaankin toimistossa ja puhelimessa, että käyn erilaisia neuvotteluita ja lasken asioita, teen tarjouksia, mietin vaikka nettisivun uudistusta tai muuta vastaavaa, että aika paljon on siinä tarjottimella. Toisinaan kehitän uusia reseptejä ja joka päivä pyrin viettämään Panimolla mahdollisimman paljon aikaa ihan tällä tuotannon mukana ja tutkin asioita, miten on tänään hommia hoidettu ja miten ihmisillä on mennyt ja pyrin keskustelemaan, että miten me tätä hommaa kehitettäisiin vähän paremmaksi ja miten kehitettäisiin asioita helpommaksi ja semmoisia, että kyllä se tuo toimisto ja Panimon välillä juoksemista aika lailla päivät, että saan yhden homman siellä valmiiksi, niin juoksee heti tänne ja on tässä niin kauan, että alkaa joku seuraava palaveri ja pyrin sitten joskus olla ihan täysiä päiviäkin ja toisinaan kiiretilanteissa on sitten ihan tuolla pakkaamassa vaikka olutta laatikkoon tai muuta vastaavaa. Ajankäytöllisesti varmaan suuri haaste on se, että oma mieli on aika herkästi aina töissä. Että ajatukset pyörii työn ympärillä ja siinä, että mitä seuraavaksi ja miten kehitettäisiin jotakin ja muuta. Itse en tee pitkiä työpäiviä sillä, että olisin työpaikalla pitkä. Mulla on pienet lapset ja me pyrin niin huolehtimaan siitä, että me tuun ajoissa kotiin ja oon niiden lasten kanssa. Mutta sitten sen jälkeen, kun lapset menee nukkumaan, niin tahtoo vähän pyörähtää se työmoodiana toisen kerran päälle. Joskus aika systemaattisesti pyrin sitten vaan poiskin siitä, että illalla sitten niin päätän, että enpäs aukasekaan sitä läppäriä ja ala vastaan niihin sähköposteihin, tein sen huomenna aamulla. Ja tavallaan niin kuin olen opetellut sietämään sitä keskeneräisyyden tunnetta. Se on oikeastaan pakko oppia sietämään, koska sen huomaa, että asioita ei saa tekemällä valmiiksi, vaan aina tulee uusia asioita ja lista on loputon. Ja sitten on vaan mietittävä, että okei, nyt tänä päivänä loppuu tekeminen ja huomenna jatkuu. Viikonloput pyrin pyhittämään aika paljon perheelle, mutta sitten paljon luen kirjallisuutta, alan kirjallisuutta, luen netin kautta aika paljon uusimpia trendejä tai uusia tutkimustuloksia, mitä on saatu alalta tai muuta vastaavaa. Kyllä se pää on kuitenkin pikkusen aina siellä työmoodissa osittain. Ja se on varmaan aika lailla yrityselämässä tai yrittäjille niin aika yleistäkin, sitten jos tykkää työstään, jos se itselle on tärkeä se työ. Että mulle se on ainakin positiivinen asia, että mulla on pää sillä työmoodissa, että se ei ole semmoinen asia, että mulla olisi niin kuin huolet painaisi. Toki niitäkin on niitä hetkiä ja aikoja, että ne huolet painaa ja ne estää sitä niin kuin vapaa-ajan rauhoittumista. Mutta aika paljon mulla on sitten, kun lähdetään ulos vaikka leikkiin lasten kanssa tai lähteä kävelylle, niin välissä sitten raksuttaa siellä niin kuin kakkosajo siellä takaraivossa. Lappihan on liiketoimintaympäristönä aika erilainen kuin moni muu, että me ollaan hyvin harvaan asuttu alue ja meillä on etäisyydet pitkiä. Mutta toisaalta sitten taas ihan sijaintinakin, niin se on niin kuin ihmisille mielenkiintoinen. Että jos yritys tulee Lapista ja tuote tulee Lapista, niin se on niin kuin, vähän niin kuin bonus asialle, että se on hyvä asia. Kotimaisuudesta puhutaan, että jos on kotimaista työtä, niin se on hyvä asia, mutta se, että jos on lappilaista työtä, niin se on niin kuin, ehkä vielä parempaa kuin kotimainen. Että pelkästään, että kyllä sillä on niin hyvä. Ja täällä on tietynlainen yhteistyökulttuurikin. Varmaan johtuu osittain siitä, että jokainen on tajunnut, että yksin ei pärjää näissä kylmissä ja karuissa oloissa. Ja se niin kuin nykypäivänäkin näkyy sellainen tietynlainen yhteistyökulttuuri. Että puhutaan paljon suomalaisesta kateudesta ja muusta, ja totta kai se on luonteomasta kaikille ihmisille ja kansoille, mutta että sitten se ymmärrys siitä, että jos emme tehdä näitä hommia yhdessä, niin yksin on aika kylmä olla. Että se on minusta aika niin kuin vahvasti näkyy Lapissa semmoinen yhteen hiileen puhaltaminenkin. Siis pohjoisessa ihmiset on tottunut siihen, että
täytyy tehdä töitä ja täytyy tehdä huolella, että pärjää. Että mulla on yksi itävaltalainen opiskelukaveri, kun panimomestoritutkintoa suoritin, niin se sanoi, että ootko huomannut, että pohjoiset kansat pärjää tai on pärjänneet historiassa keskimääräisesti paremmin kuin muut kansat. Että näin tätä kohta mieltä ja sanoi, että joo, tiedätkö mistä se johtuu? Ja mistä se johtuu? Niin hän oli sitä mieltä, että teillä on niin kuin kova talvi, että se on niin kuin vuosisatojen ja tuhansien aikana niin kuin tullut ihmisille päähän, että sun pakko on tehdä kesällä töitä, että selviät talven yli hengissä. Ja se on edelleenkin kuitenkin vielä nähtävissä, se tietynlainen työmoraali ja tekemisen meininki, että asiat kun tehdään, niin ne tehdään kunnolla ja sitten voidaan ottaa vähän rennommin. Että kyllä niin osataan niin pitää hauskaa ja ottaa rennosti ja olla aika semmoisia niin lepposia huumori-ihmisiä, mutta töitä tehdään sillä asenteilla, että hoidetaan se niin parhaalla mahdollisella tavalla ja mahdollisimman tehokkaasti. Mehän ollaan logistisesti aika kaukana niin sanotusti ytimestä, jos ajatellaan, että missä suurin osa suomalaisia esimerkiksi asuu. Ja se tuo meille omat haasteemme, mutta toisaalta sitten taas se, että me ollaan täällä väljemmillä vesillä, niin se on niin kuin imagollinen kysymys. Mutta se on sitten myös ihan käytännössäkin hyvä, niin meillä ei ole vielä valtaisaa työvoimapulaa, mikä sitten vaivaa ehkä Ruuhka-Suomeakin osittain. Mutta kuitenkin haasteena on toki se, että meidän on sitten niin kovia osaajia vaikea saada tänne. Eli meidän täytyy kouluttaa omaa porukkaa ja onneksi täällä nyt on koulutusta, vaikkei meidän alalle olekaan, niin monelle muulle alalle on ja pystyy sitten myös esimerkiksi niin etänä aattelee, niin pystyy kouluttautumaan ja kouluttamaan ihmisiä, että ei välttämättä pakko lähteä pois paikkakunnalta, pystyy tänne kouluttaa tai itse etänä kouluttautumaan. Ja se on niin kuin tavallaan digitalisaatiota ajatellen, niin me ollaan hyödynnetty esimerkiksi koulutuksissa tätä. Ja sitten yhteydenpidossa muu maailma on tullut aika paljon lähemmäs meitä nyt, kun se on jo ihan maan tapa, että voidaan tavata langoilla niin sanotusti. Että. Nyt on huomannut niin tavallaan isoja ilmiöitä, mitä on tapahtumassa, niin semmoinen kaupungistuminen on ollut itsestäänselvyys, että kasvukeskukset kasvaa ja vetää ja kaikki muu maa tyhjenee. Niin siihen on huomaamassa semmoista pientä niin kuin vastaliikettä. Ihmisiä rupeaa kiinnostamaan yhtäkkiä enemmän maalla tai pohjoisessa asuminen ja semmoinen niin kuin tahdin hidastaminen. Että se suurkaupungin syke ja se uraputki, oravan pyörässä juokseminen ei ehkä olekaan se paras juttu, vaan voisiko se ollakin sitten vähän rauhallisempi elämä jossain, jossa pystyy keskittymään vaikka harrastuksiin enemmän ja se ura on vaan niin kuin osa sitä elämää eikä se elämä. Ja se on aika semmoinen iso ilmiö, mikä on niin kuin maailmallakin nähtävissä ja se on niin kuin kasvamassa Suomessakin. Ja väitänpä, että korona teki aika ison niin kuin palveluksen, jos näin voi sanoa, niin sille ilmiölle, että aika moni lähti miettimään, että olisiko siellä väljemmillä vesillä vähän parempi asua. Ja toinen on sitten semmoinen niin kuin kestävä kehitys tai kestävyys ja ylipäätään ajattelu siitä, että mitä me jätetään tuleville polville, niin se on erittäin voimakas. Se ilmenee erilaisina ajatuksina, erilaisina tekoina, mutta niin kuin se on aika niin kuin läpileikkaava kaikissa niin kuin, jopa niin kuin poliittisissakin puolueissa, että jokaisella on ajatus siitä, että meidän pitäisi vähän paremmin huolehtia tästä maapallosta ja jättää vähän parempi tulevaisuus kuin miltä se nyt näyttää, että mitä ollaan tekemässä. Ja se on aika kasvava ja se vaikuttaa kaikkeen. Se vaikuttaa ihan kaikkeen. Ja kolmas osittain siihen liittyvä myös niin kuin digitalisaatio. Että töitä pystyy tekemään, tai näihin kahteen liittyvä, töitä pystyy tekemään etäämpää. Ja jälleen kerran meillä on ollut digityökalut esimerkiksi tapaamisten pitämiseen jo kauan aikaa, mutta kyllä se vaan se kasvatusten tapaaminen on ollut se ainoa juttu, että ollaan lennetty lentokoneella toiseen päähän Suomea tunnin palaveriin. Ja nythän sitten kuulostaa ihan absurdilta ajatukselta, kun ollaan pakotettu vuosi puolitoista olemaan pelkästään langoilla. Tokihan kasvatusten tapaamisenkin tarvitaan, mutta niitä ei tarvitse niin paljon. Ja sitä kautta digityökalujen käyttö kaikissa muussakin niin on kasvamassa nyt niin kuin voimakkaammin. Teknologia on ollut, mutta se tarve ja ehkä niin kuin ymmärrys, mitä niillä voi tehdä tai ylipäätään halu tehdä niillä jotain, niin on kasvanut aika paljon. Et siinä on varmaan ne suurimmat, mitkä vaikuttaa aika lailla kaikkeen. Kestävä kehitys on meille alusta saakka ollut tosi tärkeää, että meidän koko tuotanto tehdään tällä hetkellä puhtaasti niin sanotusti vihreällä sähköllä. Eli aika moni käyttää esimerkiksi panimoalalla energiana vielä, pääasiallisena energiana höyryä, joka tuotetaan sitten jollain muulla kuin uusiutuvilla. Että vaikka se sähkö itse, mitä käytetään, niin se on pieni osa vaan tuotantoa. Me tehdään tosiaan, se ei ole se halvin tapa tehdä, mutta se on kuitenkin kestävä tapa tehdä. Että kaikki meidän energia on sähköä ja se on nimenomaan uusiutuvaa sähköä, eli tuulivoimaa tällä hetkellä pääasiassa, jonkun verran aurinkovoimaa.
Ja sitten pakkauksissa ajatellaan aika paljon ekologisuutta ja käytetään myös paljon kotimaisia. Me tiedetään, että siellä on se eettisyys kunnossa niin paljon kuin se pystyy olemaan ja se on läpinäkyvää. Me tiedetään, mistä meidän raaka-aineet tulee ja kuka ne on jopa viljellyt. Että se on niin kuin sille meille tosi tärkeä asia. Yrittäjyys on monella lailla ehkä semmoista niin kuin onnistumisten tarinaa, mitä me kerrotaan yhteiskunnasta. Me kerrotaan aina niin kuin suuria onnistumisia ja sitten se toinen kääntöpuoli, että me kerrotaan suuria epäonnistumisia. Että me ei koskaan oikein tuo esille sitä niin kuin normaalia arkiyrittäjyyttä ja yritystoimintaa. Eli meillä on Lapissakin paljon niin sanottuja hiljaisia yrityksiä, tekee valtavaa liikevaihtoa, on tosi menestyksekkäitä ja tekee hienoja asioita. Mutta kun ne ei ole siinä ihmisten arjessa millään lailla kiinni, ne ei tee esimerkiksi kuluttajatuotteita tai muuta, niin ne vähän niin kuin unohdetaan. Ja se on vaan hyvä, että siinä nyt on 20 työpaikkaa ja siinä on 15 miljoonaa liikevaihtoa ja tämmöinenkin firma on olemassa. Ja se on ehkä semmoinen asia, että mitä niin yrittäjäksi ryhtyvän kannattaa pohtia, just se, että se tulevaisuus ei välttämättä ole se surkea tarina konkurssista tai se ei ole välttämättä se valtava niin kuin otsikkoihin nouseva menestystarina, mikä olisi varmaan hienoa, että se olisi, vaan että siellä on niin kuin aika paljon semmoista, niin kuin yrittäjyys on yksi osa tehdä työtä. Että se voi olla ihan hyvinkin arkista asiaa. Se voi kasvaa hyvin isoksikin ja se on vielä ihmisten mielestä aika arkista asiaa. Tai sitten se voi pysyä pienenä, mutta se on vaan tapa niin kuin työllistää itsensä ja mahdollisesti työllistää myös muita. Että niin kuin rohkeasti vaan tekemään asioita ja ei turhaa pelätä sitä niin kuin epäonnistumista. Ja toisaalta sitten taas toki se varmaan antaa se menestyksen toivo ja siitä, että ehkä nousee joskus positiivisesti otsikoihin, niin varmaan antaa voimaa sekin, mutta jos sitä lähtee pelkästään hakemaan, niin sitten voi olla aika raskas tie.